Hei Harri, tuu juomaan kupponen teetä ja juttelemaan. Ystäväsi Hagrid. Terve Harri, tuu mun mökkiin myöhemmin, niin tarjoan teetä. Meniks yrttitiedon tunti hyvin? Loistohomma Harri. Lähin mökistäni onnitteleen sua heti kun kuulin. On ihan varma, että saat siepin ekana kiinni. Tuuhan tupaa Harri. Muista pyyhkii jalkas. Kotona taas. Tervetuloa mun matalaan majaan Harri. Pienihän tää on, mut varmaan kodikkaampi kuin jästien siivouskomero. Vai mitä tykkäät? Tuuhan sieltä pikkuinen. Tiedäthän, Harri, oot kyllä tosi ystävä. Harri, mulla on sulle lahja. Tein sen ihan itse. Mene itse vuotavaan noidan kattilaan parille kermakaljalle. Huuda mua, jos löydät jotain. Mun pitää nyt